Alright, let's get the fuck out of here. Käännetään vasemmalle tonne outpostiin ja mennään myymään kaikki tää paska. Paitsi gunpowder barrelit. Me räjäytetään joku. Vai tuolla on gunpowder barrel? Joo, se oli se minkä mä olin unohtanut sinne. Mä ajan vähän lähemmäs, niin sä saat se siitä. Koet ottaa nyt. No, jos. Ei vittua! Alhaalla jotenkin, tai mitä vittua. Otetaan vaan käsin noin loput, mä en jaksa kääntää tätä alusta. Oli kyllä the perfect parking spot. Se oli perfect parking spot, mutta sitten vaan liukuu enemmän tohon. Oh. Mitä? Oh. You're a fucking idiot! This needs to stop! Now! Ei mitä nää gunpowder barrelit täs tekee, kohta ne alkaa vittu pamaattele. Mitä olit sanomassa?